Ammattilehden viikoauto ei ole tällä kertaa henkilöauto, vaan otettiin oikein pakettiauto. Eikä kyseessä olekaan mikä tahansa pakettiauto, vaan MAN TGE Next Level. Ja tuo Next Level tulee tästä malliuudistuksesta, joka saatiin tässä kesäaikana vauhtiin. Ja tässä on itse asiassa Suomen ensimmäinen Next Level MANni meillä esillä. Tämä on tällä pidemmällä 4,5 metrin akselivälillä. Tästä olemassa sitten pykälää lyhyempi 3,64 metrin akselivälillä oleva versio. Ja se sopii paremmin tuonne taajamapyöritykseen. Ja tämähän on tämmöinen oikein vakaa maantielaiva. Näitä tarjolla entisen tapaa kolmena koripituutena ja kolmena korikorkeutena ja äsken mainittuna kahtena akselivälivaihtoehtona. Se mitä tähän on saatu uutta, niin meillä on tässä ulkokuoreen niin tuotu vähän pienolakattua pintaa tuonne etumaskiin ja peilikoteloihin ja sitten on saatu tuonne puskurin kulmiin tuollaiset hopeaväliset tuollaiset, olisiko ne nyt sitten vaikka bumerangit tuonne nurkkiin. Ja 17 tuoma aluvanteet ynnä tuo uudet metalliverin vaihtoehdot on nyt sitten tuolla listalla. Vanteet on vakiotavara. Suurimmat uudistukset on tehty tuonne ohjaamopuolelle ja niitä mennään kohta katsomaan, mutta sitä ennen puhutaan vähän voimalinjoista. Tämähän on mallityypiltään 3140, eli tässä on se 140 hevosvoimainen versio tuosta Volkswagen Groupin 2-litrasta ahdetusta hyötyautomoottorista. Ja sitten samasta koneesta löytyy nyt myös 163 ja 177 hevosvoimaiset vaihtoehdot. Vaihteistopuolella on tarjolla 6-lovista manuaalia, mikä löytyy tästä autosta ja niillä on tuotanto aloitettu ja sitten on tulossa automaatti 8-vaihteinen entiseen tapaan tuohon kylkeen myös. Ja neliveto tietenkin sitten omana pakettinaan ja näitä sitten voidaan yhdistellä eri voimalinjoja tässä eri kamppeiden välillä. Se mikä nyt on muuttunut entiseen, niin 102 hevosvoimainen vaihtoehto ja niin vähän se kysynnän takia pois mallistusta. Muuten nämä voimalinjat on kyllä ihan entisellään. Ja ennen kuin mennään tuonne sisään, niin katsotaan nyt vielä tuo kuormatilapuoli. Eli täällähän on vaihtoehtoinen sitten tänne umpikylki auton kanssa aina 18,4 kuutiometriä asti saada kuormatilaa. Tuossa silloin on jo vähän enemmän takaylites kuin tässä autossa. Tässä on tuonne 14 kuution rahtiosasto. Isot oviaukot niin kuin asiaan kuuluu ja tämä on sorsa varustelema, eli täällä on vähän vaneria katossa ja kylissä ja lattiassa. Ja tässä on itse asiassa tänne oikein koko lattia mattokin laitettu tänne. Tämä on oikein hieno esittelyauto kerrankin laitettu oikein viimeisen päälle. Se mikä täällä ohjaamossa nyt on uutta, niin meillähän täällä golfista tuttu konsepti, eli tässä on tämä 12,9 tuumainen hipasu, tämä kosketusnäyttö ja sitten tuossa kuljettaja uuden ohjauspyörän takata, niin avautuu tuollainen 10-tuumainen digitaalinäyttö, jota voi sitten muokkailla aika laajastikin, siellä on erilaisia sisältöjä. Ja ohjauspyörä takaisin kun palataan, niin tämähän on myös tämmöinen golfista tuttu pikukehäinen uusilla toiminnoilla ja tietysti tässä on tämä mannin keskiö. Sitten täällä on uudet valokytkimet, on tuolla vasemmalla puolella näkin on tuossa hipasumallia ja löytyy avaimeton käynnistys ja avaimeton autokulku, no ainakin tuonne tavarapuolelle, tänne kuskiosastolle pitää vielä kaukosäätimen kanssa mennä ja sitten on sähköistä käsijarruja. Hillholdia löytyy tästä koelaudasta tässä näytön ja ratin välistä. Sitten jos valitaan automaattivaihteinen versio, mitä muuten käytiin kesällä koeajaa tuolla Itävallan puolessa, niin tuo vaihdevipuhan tulee tähän ratiin taakke vähän niin kuin manninessa raskaissa autoissa nykyään on tapana olla. Kulkuhan oli siinä 3160 nelivetoautomaatissa ihan hyvä niin kuin tässäkin ja polttoainekulutukset pysyy aika lailla samoissa lukemissa, vaikka vähän alppimaastossa sillä mentiinkin. Täällä päästiin tämmöisen 9,2 litra keskikulutukseen, siinä ajettiin aika paljon moottoritietä, kaupunkiajoja ja muuta. Ja oikeastaan vaihteluvälit sitten mittausjaksolla oli sieltä hiomalta 8 sinne liki 10 litraan tässä meidän ajotavoilla ajotietokoneen mukaan. Mutta tankilla se oli 9,2 litraa se kulutus kuormattuna ja välillä vähän ilmankin. Se mikä tänne on tosiaan tullut näiden näyttöjen lisäksi uutta, niin paljon on tullut turvallisuusvarusteita tähän. 27 nyt näitä kuljettajan avustavia järjestelmiä tässä, niistä 11 uusia ja aika monet niistä on tullut tietysti tämän GSR-asetuksen mukaisena pakkopullolla tähän autoon. Ja täällä on näitä nopeiden valvontaa ja varotinta ja sitten on liikennemerkin tunnistusta ja kamerajärjestelmiä ja poikkeava jalankulkijan tunnistusta ja hätäjarrutusavustinta ja peruutuskameraa ynnä muuta tullut. Ja toki tänne on saatu sitten pakettiauto on vähän airbagia tänne apumiehen puolelle
ja sitten kuorma-autoissa on taas vähän muita varusteita. Ja kun kuorma-autoissa puhuttiin, niin tosiaan kokonaispainot näissä on, tämä on 3,5 tonnin pakettiauto, mutta sitten päästään kuorma-autolla aina sinne 5,5 tonniin asti, ja kun ollaan siellä ihan raskaammassa paripyörällisissä kuorma-autossa, niin silloin on jo autokin takavetoinen. Muutenhan nämä on etu- tai nelivetoisia malleja, nämä pakettiautot ja kuorma-autot sinne, onko se 5 tonniin saakka. Semmoinen kampe on meillä uudistunut MAN TGE Next Level, ja käykää koajamassa uudistunut MAN tuossa MAN Centerissä ja tutustukaa uutuuteen tarkemmin. Tämä on ihan käypässä laite, niin kuin sisarmalli Crafterkin. MAN etuna on se, että kuljetusliikkeelle sopivat palvelut löytyy suoraan maahantuojalta, ja täällähän saa järjestelmään sitten näitä ammattiliikenteen vaatimia palveluita suoraan applikaatiokaapista ladattua tuonne järjestelmään. Eli tässä on monia etuja. Käykää itse tutustumassa MANiin, ja ei muuta kuin ensi viikkoon ja kevyempiin kamppeisiin. Moro!